Nyt on mullakin sähköläski. Ja tämä video on tehty kaupallisessa yhteistyössä Elkaman kanssa. Niin, morjesta, morjesta. Niinhän siinä sitten kävi, että sähköläski tuli taloon. Tämä pyörä on siis Elkama FE11 joustokeulalla. Shimano EP8 moottorivoimalähteenä sillä isommalla 630 wattituntisella akulla. Tämmöistä pyörää helposti tulee esiteltyä niin kuin aurinkoisena pakkaspäivänä hyvin tämpatulla polulla. Mutta kyllähän niin tämmöisissä olosuhteissa niin kuin nyt, että on tuollaista suojasohjoa tuolla alla, uutta lunta vähän päällä, vähän vielä taivaltakin tulee, niin kyllähän tämä tämmöisessä erottuu eniten muista pyöristä, kun on leveä rengas ja sähköavustus, niin tämähän menee kuin juna. Että kun suoraan sanotaan, niin enpä olisi omalla maastopyörällä niin tänne lähtenyt kyllä ajelemaan, mutta tällähän tämä menee ihan mukavasti. Eli tekniikasta muuten, niin Shimano 1x11 voimansiirto, 3.4 piikkinen edessä ja 11.4.2 takana, XT-takavaihtaja, SLX-vaihdevipu. Jarrut on Shimano 410, 180 millisillä roottoreilla. Keula on Manitou Mastodon Comp 100 millin joustolla. Vanteet on Sunringle Mullefoot 80 SL ja ensiasennusrengin kannasvalmen 4,8 tuumaiset jumbojimit. Laitan noin tarkemmat tekniset tiedot sitten tuohon videon kuvaukseen, mutta kaiken kaikkiaan niin ihan kelpo-osista rakennettu. Täällä käy raiteet syvemmäksi, vähempi liikuttu. On tämä ihan hämmästyttävää tämä ajaminen, kun ei yhtään vikroi eikä luikera niin kuin tuommoinen nakkirengas tekee. Tämä sade tuntuu käymään täällä vaan niin kuin vetisemmäksi. Katsotaan tähän väliin vähän niin kuin kuivamman kelin pätkää tällä pyörällä. No niin, aletaan päästä tunnelmaan.
vielä on vähän hakusessa toi niin kuin valitukset versus avustus kombinaatio minkäkinlaiseen maastomuotoon, niin tässäkin nyt varmaan olisi boosti kiva. Mutta takapyörältä ei saa päästä painoa pois, että pito säilyy. Joka sanoi, että tässä hommassa ei tule hiki eikä saa lämpöisensä, niin sopii tulla kokeilla. Tämä on kyllä huima toi boost. Tässä on kyllä jotain semmoista voittamattomuuden tunnetta, kun oikein isolla avustuksella jyrää tommoseen ylämäkeen, vaikka on tommoista puuroa alla. Muutenkin toi EP8 on kyllä, en lakkaa ihastelemasta sitä, että kuinka hienosti se poljintuntuma tähän on rakennettu. Tämä on siis 22-vuosimallin Helkama FE11, nimenomaan joustokeulaversio siitä. Sitä tehdään jäykälläkin keulalla. Tämä 22-vuosimallin on taas vähän erinäköisellä rungolla kuin pari edellistä vuotta. Muuten geometrialta on pitkälti sama, eli aika pitkä pyörä. Ja se, että tässä tulikin vähän tenkapuoksi teitellä. Tehdään kahta kokoa, 17 tuumaa ja 20 tuumaa. Ja tämä on se pienempi, koska mä halusin, ettei se ohjelma lähde niin kuin karkaan liian syväksi. Se onkin ihan ok, mutta satulatolpan kanssa onkin sitten vähän nafti. Se on vain 30 senttinen tolppa ja se on nyt ihan limitillä ja tarvitsisi vähän niin kuin vielä nostaa. Että mä varmaan ostan vielä sen 40 senttisen tolpan, niin sitten ei ainakaan rasitu liikaa toi liitoskohta tuossa. Ja tämä Hell-tuotesarjahan on semmoinen, ne on kaikki siis sähkömaastopyöriä ja tehty heti niin kuin semmoiseen vähän vaativampaan käyttöön kunnon osista ja näin edespäin. Että tosi hyvältä vaikuttaa kyllä ja tämän kanssa varmaan tullaan hauskoja seikkailuita tekemään. Tähän voisi olla tästä vanhaa mainoslausetta, että vain pakki puuttuu. Mutta kiitos kun katsoit tämän videon. Jos syntyi pyörästä kysymyksiä, niin kirjoittele tuohon videon kommentteihin. Nähdään taas ensi viikolla. Moi moi! Piti oikaista tuosta metsäautotietä pitkin, mutta ne traktorin jäljethän loppuu tuonne keskellä mettä. Onneksi on edes tämä kävelyavustin.